kaupan syrjäkylät ovat jo tyhjenneet. Ja kirkkojen alttareilla hylätyt Jeesukset näkee seurakuntien menneen, näkee maailmansa kadonneen ja kauas ohitsensa Euroopan edistyneen. Vain vanhukset ovat jääneet pihapoluille asti. Kohta vanhoihin hautuumaihin heistä viimeiset siunataan. Silloin on enää korpi ja muistotkin menevät. Pihalla nokkoset hukkii ja pellot metsin. Taisin ei ole tietä, tiet vievät vain eteenpäin. Ja tänäänkin raha ja vanha kulkevat käsikkäin, sillä niiden hyväksi antoi tämä kansain vaellus. Sitä laajenneet markkinat vaatii ja kasvavat. Niillä on lakinsa, joita niiden täytyy noudattaa. Ja ihmisjoukot on niille vain käyttötavaraa, jota ostetaan markkinoilta, jonka hinnasta tingitään, joka hyödyttömäksi voi käydä ja siksi. Ja edistytään, ja pääoma, vaiko kansat, on verran.